kannalta ihan hyvä, että on vähän huonompi sää. Mä oon siis Niira Rauhamäki, toimiva toimi, heiluva häntä. Tommi Koivula on partnerini tässä koira- ja kissakoulutoiminnassa, mutta on myös täällä kirjastolla töissä, joten hän tässä vaan avustaa lähinnä tätä teknistä puolta ja leikkii mulle kohta koiraa, kun minä hieman demonstroin asioita. Mä oon tottunut siihen hommaan, joutuu aina koiraan töihin. Ja mä teen siis ongelmakoirakouluttajana töitä, teen yksityiskäyntejä ihmisten koteihin ja koulutan myös yksityisasiakkaiden ihmisiä. Plus sitten meillä pyörii jatkuvasti arkitottele.